Olen ehdolla SDP:n puoluekokoukseen Tampereella. Olen nyt töissä, teen töitä tulkkina, tulkkaan venäjää, ukrainaa, eräitä muita kieliä ja tietysti asiakkaat on suurimmaksi osaksi näistä maista. Olen myös ollut vapaaehtoisena töissä ukrainalaisten pakolaisten kanssa ja sen lisäksi olen ollut Venäjällä Suomen opettajana ja kokemuksistaan olen kirjoittanut kirjan. Olen ollut myös ainoan suomalaiskuvaisen lehden päätoimittaja useita vuosia viime vuoteen asti. Lisäksi olen suomentanut kaunokirjallisuutta. Tämä löytyy jokaisesta kirjastosta. Eli näiden Venäjän ja Ukrainan kautta olen siis perehtynyt kansainväliseen politiikkaan. Se on tärkeää. Ja sosiaalipolitiikka vaikuttaa myös ulkomaalaisiin tietysti, se olen vapaaehtoistyössä huomannut, mutta myös suomalaisiin. On tullut juuri nyt, on tullut ja on tulossa esimerkiksi huononnuksia ihmisten sosiaalisiin tukiin ja käytänteisiin. Esimerkiksi ensimmäisestä laiminlyönnistä saattaa saada isot sanktiot, oli syy mikä tahansa. Eli tällaisista asioista haluaisin puhua puoluekokouksessa ja nostaa niitä esille.